No niin, se on Savadi Kappia kymppiä, mennään portaalissa. Hello again. To reiterate, previous momentum. Okei. Okei. Mikä tuolla on? Tota ei varmaan saa auki, ei voi käyttää. Missä muuten on oranssi? Tuolla. Okei, nyt mä tiedän. Nyt mä tiedän. Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not. Okei. No, entäs tonne? Iskitään siin tuommonen ja... Ei tainnu riittää. A function of mass and velocity is conserved between portals. In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out. Nyt se hävisi. Aha. Okei, no entäs mä laitan sen tohon. Ei voi siihen laittaa. Laita tonne. Tonne, tonne. Oho, okei. Okay. Minkähän takia tuolla on? No, kokeillaan nyt tuolla, sitten tuo epistä varmaan hyötyy oo. Aha, mä käännyn ainakin ympäri, jos ei muuten. Minkä takia nuo ei? Ham. Ei riitä se. No tuollahan on. Mä tommosta huomannukkas sen. Ylös alasen mentiin.